Toimin tilanne- ja johtokeskuksessa viestipäällikkönä. Viestipäällikkö on tilannekeskuksen päivystävien palomestareiden ja päivystäjien esimies ja vastaa myös hätäkeskusyhteistyöasioista. Pelastustoimen palveluksessa olen ollut vuodesta 1987 lähtien. Ja Tampereella palomiehen, sairaankuljettajan, paloesimiehen ja myöhemmin myös palomestarin, koulutuspalomestarin, kehitysinsinöörin ja nyt viestipäällikön tehtävissä. Valtiolla olen työskennellyt pelastustoimen osalta sekä puolustusvoimissa että pelastusopistolla vanhemman opettajan virassa. Tämän päivän Pirkanmaan pelastuslaitos on hyvin monimuotoinen ja monitahoinen työyhteisö. Ja kaikilla täällä tehtävistä ja nimikkeestä riippumatta on tärkeä tehtävä, kun rakennamme yhdessä turvallista Pirkanmaata.